sitä ollaan tekemässä? Mä ajattelin hedelmäsalaattia tehdä tänään, niin kävin ostaa vähän hedelmiä. Tai jokainen hedelmä sitten pakattiin omaan pussiinsa. No totta kai, miten se muka tekisi? Osaatko muuten arvata, että kuinka pitkään menee yhden tällaisen muovipussin maatumiseen tuolla luonnossa? En mä tiedä. Se on semmoinen kepeä 500 vuotta, että siitä voi laskea 500 vuotta, 500. Oliko jotain järkeä, että ei voinut olla pusseihin laittamatta? Ai, mä rakastan näitä pitkiä suihkuja. 15 minuuttia, niin kyllä tekee hyvää. Nyt tuli kiire. Työt alkaa. No niin, jos mä nyt otan nopean suihkun, niin sitten mä kerkeen nauttia kupposellisesta teetä ennen kuin mä lähden töihin. Oi, kyllä kannatti tää nopea suihku. Nyt on aika nauttia rauhallisesti kupposellinen teetä. Mä loman työtäseen. Ihanaa, pyykkipäivää! Mä kyllä niin rakastan kuivausrumpuja, sillä on niin kätevä kuivata kaikki. Se on niin nopeakin, mutta siinä on yksi huono puoli. Se viruttaa vaatteita aika huonosti. Joo, niin mä oon kuullut aikamoinen sähkösyöppö, että mulla ei kyllä ikinä ollut mitään ongelmia näiden mun vaatteiden kanssa. Mut miten sä jaksat odottaa niiden kuivausta? Kuule, se on pari hassua minuuttia ja hyvältä näyttää nämä vaatteet aina näihin ryppykasoihin verrattuna, mutta se on sun valinta. Just. Vitsi, mä rakastan mun auto. Lähden yksin Rovaniemelle. Tämä on huikea. Wow! Mitäköhän se on tekemässä? No, en mä tiedä. Mä säästän aikaa, luontoa ja mun hermoja. Mä lähden nyt Rovaniemelle tolla junalla. Morjens! Hermoja rassaa pikkusen nämä ruuhkat. Rovaniemelle ei ole lähelläkään. Matkaa on, ei helkotti.